Saunan alaslaskettu katto on myös hyvä eristää saunasadulla. Alaslasketun katon runko on miltei poikkeuksetta puuta, ja saunasadun kiinnittämiseen riittää tällöin tavalliset puuruuvit. Ruuvien yhteydessä on hyvä käyttää aluslevyjä, joilla helpotetaan levyn kiinnittymistä kattoon. Myös kattoa eristettäessä tulee muistaa saumavaahdon tärkeys kaikissa saumoissa. Alaslasketun katon eristämisessä seinän ja katon välinen sauma on työteknisesti helpompi vaahdottaa vasta siinä vaiheessa, kun levyt on kiinnitetty kattoon. Kun katon levyt on asennettu, myös ilmanvaihtohormien ja kanavien paikat tulee tiivistää saumavaahdolla. Koska tiiveyden merkitys on suuri, myös mahdollisten sähköjohtojen reiät tulee tiivistää huolellisesti. Sähköjohdoille tehtävien varausten poraamisessa tulee muistaa, että reiän tulee aina olla varsinaista tarvettaan suurempi, jotta riittävä tiivistäminen saumavaahdolla on mahdollista. Kun kaikki levyt on asennettu, levyn saumoista, ilmanvaihtoputken ja sähkörasioiden ympäriltä sekä mahdollisista muista varauksista ylipursunut saumavaahto leikataan pois. Työvälineeksi riittää ohutteräinen mattopuukko. Kun ylipursunut vaahto on leikattu pois, kaikki saumat teipataan alumiiniteipillä. Myös läpivientien saumaukset ja kiinnikkeiden kannat teipataan alumiiniteipillä. Nurkissa sekä erilaisten aukkovarausten ympärillä alumiiniteipin kiinnittäminen on työteknisesti helpointa tehdä pienissä pätkissä. Tällöin tulee varmistaa, että kiinnitettävät alumiiniteipin pätkät kiinnittyvät riittävästi toistensa päälle. Mikäli saunan lauteiden runko suunnitellaan tukeutumaan saunan seiniin, lauteiden tukipuiden kohdalta leikataan seinän eristekerroksesta hieman tukipuuta suurempi eristepala pois ja lauteiden tukipuu kiinnitetään tiukasti suoraan runkoon. Lauteiden tukipuun ja eristekerroksen väliset saumat vaahdotetaan saumavaahdolla ja vahvistetaan alumiiniteipillä. Saunan paneelin alapuolelle tuleva seinän laatoitus kiinnitetään suoraan saunasadun pintaan. Ennen työn aloittamista laatoituksen yläreunan korkeus mitataan, saunasadun pinnasta poistetaan alumiinipaperi ja pintaan levitetään vesieriste. Mikäli saunasatu on asennettu ohjeiden mukaisesti kooditeksti saunatilaan päin, alumiinipaperi lähtee eristelevyn pinnasta pois helposti vetämällä. Veden eriste levitetään saunasadun pintaan noudattamalla veden eristyksen valmistajan ohjeita. Varsinaisen veden eristyksen tulisi suorittaa VTT-sertifikaatin omaava asentaja. Veden eristyksen jälkeen seinälinjan alaosa laatoitetaan normaalisti.
Seinän panelointia varten seinään kiinnitetään paneelin asennusrimat. Rimat kiinnitetään saunasadun päälle mekaanisesti taustalla olevaan runkoon. Mikäli seinärakenteena on puurunko, kiinnittämiseen riittävät yleisimmät puuruuvit. Muissa tapauksissa kiinnikkeet valitaan seinärungon materiaalin mukaan, aivan kuin varsinaisen eristelevyn kiinnityksessäkin. Saunan panelointi toteutetaan normaalin tapaan. Saunasatu voidaan asentaa myös kiukaan taakse samalla tavoin kuin seinän paneeliverhous. Tällöin kiuasvalmistajan asettamia vaatimuksia kiukaan suojaetäisyyksistä ympäröiviin rakenteisiin tulee kuitenkin ehdottomasti noudattaa. Saunasadun asentamisen jälkeen on aika nauttia hyvin eristetystä saunasta.